Ja näin, nyt ollaan tultu tänne Intti-toverin ja hänen isän kanssa tulin tänne heidän mökille. Tämmönen kanootti tuotiin tänne mökille, niin tultiin tossa ehkä 10 minuuttia sitten tultiin tänne, niin pääsin nyt näkemään heidän mökkiä, mutta sitä minä en nyt kuvaa, että lupaa en ole kysynyt, niin en kuvaa nyt sitä, että se on tommonen, sanon vaan, että se on semmonen pienehkö mökki on. Ja tämä alue tosiaan, mistä tää on tää mökki, niin tää oli Pälkäneen Kuisima. Pälkäne on siis tämä kunta. Ja tämä Kuisima on niinku pien alue, tavallaan mikä kuuluu Pälkäneeseen. Elikkä 1,5 tuntia kesti ajomatka tänne päin. Ja tämä on Pitkäjärvi nimeltään tämä järvi tässä, että oikein kivan näköinen järvi ja sellaista. Ja meillä tosiaan sitten, kun lähdetään täältä, että mennään tuolla Hämeenlinnassa käymään ja lähden tänään tosiaan sitten siinä illalla, lähden Keravalta junalla Lahteen ja sitten siellä vaihan, niin heti ne pendolin on vaihan, niin sitten se on 9:30. Niin. Kohta syvän tosiaan niin perunoita ja makkarata syvä, että tuossa sisällä on teko menossa, että sellaista. Täältä on ihan suht hieno ilma. Sellaista. Laiturilla on tosiaan tässä nytten ja tällaista. Muitakin mökkejä näkyy tosiaan tuolla puiden lomasta vähän näkyvillä, niin sellaista, mutta varmaan tässä kohta, tai mennään tuonne ruokaa odottamaan ja eipä tässä tosiaan muuta, että jatketaanpa harjoituksia.